Moi! Sähköajoneuvot ovat yleistyneet viime vuosina ihan hurjaa vauhtia, ja meitä Lapistakin löytyy startuppi, joka hakee kasvua lumisilla hangilla. Matti, mitä Easlet sähkökelkkaa asiakkailleen tarjoaa? Easlet tarjoaa luonnossa liikkujalle nautinnollisen tavan fiilistellä kelkalajan hurmasta ja vieläpä päästöttömästi. Meidän kelkka on suunniteltu erityisesti safarifirmojen ja hiihtokeskusten tarpeisiin, ja tämä uusi kelkkaversio on myös hintatasoltaan kilpailukykyinen perinteisten polttomoottorikelkkojen kanssa. Tämä teidän upouus Easlet painaa vain rapia parisataa kiloa, ja ajomatka yhdellä latauksella voi olla jopa 100 kilsan luokkaa. Olli, miten te olette tämän saavuttaneet? No me laitettiin kelkkasuunnittelu kokonaan uusiksi. Sähkökelkassa ei tarvita polttomoottorikelkan tilaa vievää moottoritekniikkaa, joten rakenne voidaan toteuttaa paljon kevyemmin ja täysin eri lailla. Meillä tämä näkyy erityisesti uudessa etujousitusratkaisussa, jonka evoluutiossa olemme ottaneet merkittävän loikan kohti tulevaisuutta. Iskun vaimennus suuntautuu nyt optimaalisemmin kuljettajaa kohti, mikä tuntuu miellyttävämpänä ajokokemuksena, erityisesti haastavilla kelkkareiteillä. Lisäksi me ollaan panostettu sähkökelkan akuston kehittämiseen. Keventyneen rungon ja akuston optimoinnin avulla ollaan saavutettu lisää ajomatkaa. Mitä hyötyä nimenomaan sähkökelkka asiakkaallenne tarjoaa? Turistille kelkkasafari on usein ensi kosketus kelkkailuun. Meidän kelkat voidaankin ohjelmallisesti säätää helposti ajettaviksi ja turvallisiksi käsitellä. Kelkkojen äänettömyys helpottaa myös safarioppaan ja asiakkaiden välistä kommunikaatiota. Lisäksi firmoilla säästyy riihikuivaa rahaa noin 1 000 per kelkka vuodessa sähkökelkkojen matalien käyttö- ja huoltokustannusten myötä. Minkä tyyppisiä kumppaneita etsitte matkaan teidän kasvun polulle? Me ollaan tosiaan voimakkaassa kasvuvaiheessa ja tarvitaan uusia työntekijöitä niin tuotekehitykseen, tuotantoon kuin myyntiin ja markkinointiinkin. Ja kasvun polulle halutaan mukaan myös rahoittajia, jotka tuovat paitsi rahaa, niin myös muutakin pääomaa ja osaamista. Täällähän ihan ilmakin sähköistyy, kun on niin kova kehittämisen meininki. Kaikki rahoittajat, kehittäjät, ottakaa yhteyttä Matti ja Olliin. Aurora Power Trains on nyt lusteroitu.